ja minä. Ja mä oon Emilia. Ja me on oltu 3 vuotta. Eiks vaan? Ehkä. Niin, joo. Eilen tuli 3 vuotta. No ainakin käyty Tramppaparkissa ja leivottu ja askarreltu ja käyty erilaisissa paikoissa. Joo, se on ollut kyllä kiva. Mä päässyt näkemään kaikkea ja rullassa on käyty tosi Niin. usein. Mikä on sun mielestä parasta? No ehkä ne Tramppaparkki-jutut. Se oli kyllä hauska. Mun lemppari oli se, kun siellä oli niitä TNT-juttuja ja sitten me hypittiin niiden päälle. Se oli paras. Me oltiin menossa kattoo Karvista ja me otettiin sitä innolla, mutta kävikin ilmi, että se oli englanniksi. Niin. Joo. Mentiin innoissaan leffateatteriin. Voi että. Mutta katsottiin me silti loppuun asti ja oli se ihan hauska kumminkin. Niin. Aika useissa. Ainakin me oltiin Maauimaassa viime kesänä. Joo. Ja sitten oltiin niissä askartelujutuissa. Ja sit kerran ollaan oltu siinä leikkumisjutussa. Totta. Niin ja sitten mehän käytiin tässä Tuhalla tekemään pipareita. Muistaakseni silloin koristeltiin niitä? Yeah. No, ei ole niinku pelkkiä lapskavereita, vaan niinku on myös aikuinen kaveri. Ja sen kanssa pääsee niinku tekemään laajemmin kaikkea. Joo, ja samaa voisin sanoa susta, että pääsee tekemään vähän ehkä semmosia, mitä niin vaikka Tramppaparkkiin, että en mä varmaan yksin menisi Tramppaparkkiin, mutta sunkaan voi mennä. Niin sä oot kyllä kasvanut aika paljon 3 vuodessa, niin se on ollut tosi hauska nähdä.